3, 2, 1, 0. No niin, hieno lähtö oli sinun laitasoimen. Laitasoimat johtaa, laitasoimat johtaa. Johan on Kaukolakautta terveyskoti on johdossa. Aika tasaväkistä muuten laitelasemmat pääsi viime, joka lähtee sieltä myöskin terveyskoti Kaukola johtaa. Tällä hetkellä tuli ensimmäisenä eka vaihto, nyt nopeasti vaihto sitten. Terveyskoti Kaukola lähti ekana sieltä, nyt laitelasemmat on nyt heti perään. Muutama metrin rako, mikään ei ole vielä ratkennut ollenkaan. Ei kannata potkia, vaan juosta mielellään, eli no niin. Anteeksi. Joo, tuomari sitten saattaa kantaa näin sen. Selvä. Aika ylivoimas johdus terveyskoti kautta Kaukola. Ja sieltä tuli kakkoseksi sivistys. Ja kolmas oli laitilla sanomat. Kiitoksia kaikille kilpailusta. Seuraavat joukkueet valmistautuu sitten, eli